lainalla. Menee takaisin Sveitsiin. Sillä oletuksella, että siellä pelit jatkuu, tai olettaisiin, että menee joka tapauksessa takaisin. Tapani tuonut kokemusta KV-jengiin. Siinä tulee kyllä sitten SSR vahvasti, ja siinä on tämä ensimmäinen maali. Maalin tekijänä numerolla 20, Liinu Koivisto. Siinä hyvä nousu SSR puolustukselta. Siinä vähän kaikki jäi tuijottelee, että mitä siinä Saara Pito tekee, ja Saara Pito tulee sieltä päättäväisesti, löytää sieltä pelikaverin takatolpalta. Katsotaan, pelataanko taas pitkää kanttia Kylmäluomalle. Siltä vähän vaikuttaisi. Kylmäluomalta pallo karkaa. Pääsee laukoon, ja laukoon maali. Siinä Kylmäluoma pääsee palloon uudestaan. Siihen ei pääse kukaan peittää. Ja ehkä se hiukan tuo Kylmäluomalta pallon karkaaminen vaikuttaa tuohon, mutta Kylmäluoma joka tapauksessa 2-0 ajassa 8-11. Hyvä laukaus menee sinne takakulmaan, sinne Virtanen. Siihen menee vastaan. Saa pallon pelattua KV:lle. Ja sitten Vilenius Huotarin syötöstä 1-2. Tärkeä maali kotijoukkueelle ajassa 8-59 taitaa olla. Siitä Huotari saa pallon. Hyvä karvaus siinä Backmanilta. Pallo ajautuu Huotarille, ja Huotari löytää siitä Vileniuksen, ja Vilenius siirtää Rentsin ohi, ja kotijoukkueen avausmaali, kun kohta 9 minuuttia tulossa täyteen. Hyvin pelattu siinä, vastakarva Backmanilla siinä iso rooli, tuottaa tulosta, ja nyt mennään sitten 1-2 lukemissa. 8-3 maali, maalintekijä 31, Meera Vilenius. Ja maali syöttää 15, Elina Huotari. Ja sieltä tulee seuraavaa. Sieltä tulee seuraavaa. Suvi Hämäläinen kiittää ja kumartaa. Ei tainnut kumartaa, ehkä Niias. Joka tapauksessa erittäin hyvä laukaus siinä Hämäläiseltä. Se tulee kuin lahjaksi Hämäläiselle tuolta SSR-puolustukselta. Ja 15 sekunnissa ollaan taas tasatuloksessa 2-2 Hämäläisellä kohti maalia, mutta siinä pääsee sitten puolestaan Pussinen siihen väliin. Lahti kuitenkin karvaa pallon takaisin, ja nyt tullaan sitten lujaa toiseen suuntaan. Ja se on 3-2 pitkällisen KV-painostuksen jälkeen. Sieltä Essi Ronkainen pääsee, saa tilaa ja laukoo tolpan kautta 3-2. Siinä Laakso yllätetään. Kuunnellaan, tuleeko siihen syöttäjä. Maalin tekijä joka tapauksessa Essi Ronkainen. Tästä lähtee Ronkainen ylöspäin. Ja siinä sitten ei kauheasti aikaile, laukoo siihen etukulmaan, ja se me... Nyt siis Salmela, Hämäläinen, Lahti, Huotari ja Vilenius. KV ylivoima viisikkona, pallo Vileniuksella. Sitten Hämäläinen, ja Hämäläinen tekee maali Vileniuksen poikittaissyötöstä. Ja ei siinä kauaa, 18 sekuntia ehdittiin pelaamaan tätä ylivoimaa. Ja Suvi Hämäläisen toinen maali tänään. 9. kaiken kaikkiaan tämän kauden liigassa. Tarkistetaan tuolta tilastoista, montako peliä Hämäläinen on pelannut. Tässä vielä uusintana Vileniuksen syöttö tulee sieltä koko kentän läpi, ja Rentsch on liikkeessä toiseen suuntaan, ja laukaus menee sinne takakulmaan. Hyvin pelattu tilanne siinä, ja tietenkin kun on tässä vauhtia ja yrittelijäisyyttä ollut molemmilla joukkueilla, Tapani hakee siinä syöttö suuntia, löytää sitten Salmela. Salmela löytää sitä keskeltä Lahti. Lahti laukoo maali. Kyllä siinä Aino Lahti oli aika yksi jätetty, ja Lahdella on hyvä laukaus, ja laukoo sinne sitten takakulmaan, ja 4-3 ajassa 33-40, ja taitaa olla itse asiassa niin, että nyt on sitten KV ensimmäistä kertaa tässä jo matsissa johdossa, ja yllättävän vapaana saa siinä Lahti olla, laukoo sinne numerolla 10, nyt karkaa omat numerot silmistä muistiinpanoissa. Ja näin, sitten ollaan tasoissa jälleen kerran. Siinä Niemelä laittaa palloa pussiin. Tässä vielä hidastuksena, anteeksi Kaan tietenkin, maalin tekijänä. Sieltä tulee laukaus ja menee siitä. Ehkä vähän inhottavasti pomppaa siinä Laakson etuihin merkitty KV-ketju. Sitten lähtee tilanteen avaan sitten Lahti. Lahdelta pallo karkaa
Tapani saa passattua sinne Hämäläiselle. Hämäläinen tekee hattutempu täyteen. Siinä Lahdelta pallo karkaa, mutta siihen pääsee Henna Tapani. Ja Tapani tietää, että siellä Hämäläinen on liikkuva takana niin sanotusti. Ja tästä vielä nää päästään katsomaan. Hämäläisen laukaus menee sinne takakulmaan. Sieltä Hämäläinen on tänään tilaa löytänyt. Kolmas maali, Suvi Hämäläinen, ja se on Hämäläisen 10. maali tällä kaudella. Kylmäluoma liikkeellä. Laakso saa siinä torjuttua hiukan. Laakso menee siinä vastaan, Kylmäluoma pääsee kiertämään ja sitten Laakso perään. Tässä vielä uusintana. Laakso menee vastaan, ei saa jalalla potkastua pois, mutta Kylmäluoma lähtee kiertää. Ja sitten viime tipassa siihen saa Laakso jalkoja väliin. Pallo lähtee liikkeelle, laitetaan uudestaan paikalleen ja eiköhän tässä jossain vaiheessa liikkeellekin päästä. Tapani saa pallon sinne omaa kulmaa kohti. Sieltä sitten kuitenkin saadaan se siihen maalin eteen. Siinä Nevala taitaa olla syöttäjänä ja laukoo sitten, oliko Niemelä tuosta maalin edestä ja 5-5. Epäonnistunut rangaistuslaukaus, mutta heti sen perään sitten Niemelä siirtää 5-5. Maalin edestä ja löytää täältä Kylmäluoma. Kylmäluoma ajaa rohkeasti siinä kohti maalia. Laakso torjuu, Heino siinä jarruttelee ja sitten löytyy sieltä Ronkainen, joka siirtää ankat 6-5 johtoon. Siinä hyvä paine ja Ronkainen tulee sieltä kakkosaallosta. Ja 6:05:50 ajassa tässä vielä uusintana Backmanin peitot. Kaikesta huolimatta menee Backmanin peiton ohi siitä. Tykkään karvastaa Sinor ja Sinor taas saa pelattua tuon pallon pois. Sitten Ruostila laukoo, Ruostila tekee maali. Julia Ruostila Kiemari Avikaisen syötöstä 6-6. Ja niin kuin ehkä käsikirjoitus tänään menee, että ei tässä kumpikaan oikein kovin iso ero. Saa vedettyä Julia Ruostila. Veikkaisinpä, että ensimmäinen maali tällä kaudella. Ruostila ei ole ihan hirveästi peliaikaa saanut. Siinä Avikainen jättää hyvin siihen Ruostilalle taakse ja Ruostila laukoo. Rents saa kättä väliin ja taitaa saada Saparo tai sieltä myös hiuksia väliin, mutta ei se pysähdy. Ruostilalta hyvä laukaus. Kättä saa väliin siinä Rents. Kuitenkaan sitä saa. Sitten Lahti, joka rangaistujen penkiltä äsken tuli. Ja Salmelan laukaus. Salmela 7-6. Kyllä siinä vähän ehkä yllättyy Rentsikin tuosta laukauksesta. Lahti syöttää. Salmela laukoo ja se on 56-07 ajassa. Taas puolestaan KV-johto. Lahti sinne pelaa loppuun asti, saa pallon ja Salmella laukaus tulee sieltä. En tiedä, onko Rensch siinä jonkun verran maskissa. Livahtaa siitä etukulmasta sisään. Tästä varmaan nähdään, että onko siinä maskia. Salmella lähtee laukoon ja ei mikään hirvittävä lujakaan laukaus. Ruostila ja puolustajina Heino ja Backman. Kylmäluomalla pallo pelataan siihen keskelle. Siihen pääsee Avikaiden väliin, mutta ei varsinaisesti Niemelä. Niemelällä poikittaisi syöttö ja sieltä tulee sitten Koivisto. Koiviston kolmas maali tänään taitaa olla, jos oikein laski. Ja näin ollaan sitten 7-7. Tehokas 6-5 vastaan. Saatiin pelattua siinä Niemelän toimesta poikittain ja suora laukaus sitten sieltä Koivistolta. Ja 7-7 ollaan. Katsotaan vielä, oliko Koiviston kolmas tänään. Kaan toiselle puolelle. Siellä on Niemelä. Sitten poikittaisi syöttö katkaistaan. Ruostila pelaa sinne Backmanille. Backman Ruostilalle, Ruostila laukoo, se menee peittoihin. Vilenius laukoo, niin Vilenius tekee maali. Vileniuksella on hyvä tarkka laukaus ja nostaa hyvin sinne takakulmaan. Ja nyt oli Rensch sitten voimaton. Vilenius malttaa sinne palloa pitää ja hakee itselleen palman. Laukaisupaikan laukoo sinne ajassa 59-14. 8-7 Veera Vilenius. Siinä nähdään vielä, siinä jää Kaan jälkeen. Ja Rensch aika pienestä kulmasta Vilenius sinne ylös laittaa. Ja nyt on siinä. Backman pääsee tähän. Pyrkii sieltä vesiin. Sitten tulee Niemelä siihen maalin eteen. Ja pyrkii pelaamaan sitä siitä sisään.
Ja maali 8-8. Ja siinä Sarvanko näyttää maalia ja ei siinä kauan tälläkään kertaa mennyt. Tosissaan tässä pisteestä taistellaan, siinä ilmeisesti KV-laiset on sitä mieltä, että siinä on tapahtunut rike maalin edessä. Niemelälle jää siinä tilaa ja Niemelä lähtee siihen maalin eteen ajaa ja ilmeisesti uimarihuhta ainakin eleistä päätellen siinä maalin tekijänä. Katsotaan vielä tästä hidastuksesta. Uimarihuhta sitä pelaa ja näyttää siltä, että se oli ainakin hidastuksen perusteella siltä, että korkealla mailalla sitä pelattiin. Takaisin Liimatalle, ei nyt oteta mitään isoja riskejä. Nyt on Niemelällä pallo, pallo vähän karkaa. Löydetään sinne toiselle puolelle ja kylmä luoma ratkaisee tämän ottelun. 32 sekuntia jää jäljellä tuota rangaistusta. 63-33. Ja Elli Kylmäluoma tänään ratkaisijana, taisi ratkaista jatkoajalla eilenkin. Ja taas tulee lisäpiste Rankoille Ankoille. 2 pistettä tänään Rankoille Ankoille. Ja 1 piste kotijoukkue KV:lle. 33 Rankatankat, 9. maali, maalintekijä 26, Elli Kylmäluoma syöttäjä 28, Hanna Niemelä, maali syntyi ylivoimalla. Enpä usko, että Lehtisalo tänään kovin tyytyväinen tuomaritoimintaan on, mutta se on sitten toinen tarina kokonaisuudessaan. Lehtisalo siinä käy antamassa hiukan palautetta ilmeisesti tuomarikaksikolle, mutta ainahan se jonkun verran sitten tietenkin näemme tällaisessa tiukassa ottelussa.